Hei, tervetuloa kestävyyslajien yhteistyöhankkeen miniseminaarin ensimmäiseen tämän syksyn kertaan tänne Kisakallion urheiluopistolle. Niin tämän seminaarin kuin tulevienkin materiaalit löydät kestävyys.fi-sivustolta ja toki sieltä löytyy laajemmin myös muuta hyvää materiaalinkkiä kestävyysharjoitteluun liittyen ja lajeihin. Tämän miniseminaarin puheenjohtajana toimitaan minä, Rikala Anne, Kisakallion urheiluopiston valmennuksen kehittäjä ja Olli-Pekka Kärkkäinen huippu-urheiluyksiköstä. Ja seuraavaksi meillä on lavalla Vesterisen Ville, liikuntatieteen tohtori, urheilufysiologi, kilpailu- ja huippu-urheilun tutkimuskeskuksen toimija tiukasti. Ja Ville tulee paneutumaan ja aukaiseen tarkemmin eritoten maastohiihdon harjoitusdataa, mitä hyvä tilanne hiihdossa, että on e-lokkeriin ja useamman vuoden ajan isolla urheilijamäärällä tallennetta. Mä annan Villelle puheenvuoron ja jatketaan. Kiitoksia. Joo, vaatimattomasti voi alkuun todeta, että luvassa täysin ennennäkemätön katsaus suomalaisten hiihtäjien harjoitteluun. Nähtiin mainioita esityksiä tänään yksittäisten urheilijoiden harjoittelusta, niin nyt katsotaan vähän laajemmalla perspektiivillä, miten suomalaiset hiihtäjät harjoittelee. Se on siis perustyökalu valmentajan urheilijan valmennuksessa, tämä harjoituspäiväkirja. Maastohiihdossa on ollut lukuisia erilaisia harjoituspäiväkirjoja. On ollut Hiihtoliiton sinikantista paperipäiväkirjaa. Sitten on siirrytty ehkä enemmän Excel-taulukoihin ja edelleen sitten kehittyneempiin digitaalisiin harjoituspäiväkirjoihin. Harjoituspäiväkirjan pitokulttuuri on päässyt heikentymään tällä vuosituhannella aika pahastikin, eli se on viime vuosituhannella ollut selkeästi parempaa. Ja se on yksi syy siihen, että laajempaa tietoutta suomalaisten urheilijoiden harjoittelusta ei juuri ole myöskään hiihdossa ollut saatavilla. Siihen on kuitenkin reagoitu Hiihtoliiton toimesta, eli muutama vuosi sitten tunnistettiin tämä tilanne ja 2015-2016 kaudesta lähtien niin Hiihtoliiton valmennusryhmien urheilijoilta on vaadittu, että harjoituspäiväkirjaa täytetään. Ja lisäksi sitten lumilajeissa on otettu yksi yhteinen e-lokkeriin pohjautuva lumilokker, nettipohjainen harjoituspäiväkirja. Ja sitten vielä pari-kolme vuotta sitten lähti käyttöön se, että tämä harjoituspäiväkirja sisältyy sinne lisenssimaksuihin. Eli se on kaikkien lisenssihiihtäjien käytettävissä. Tuossa on näkymää, jos tämä ei ole tuttu kaikille, eli perusnäkymä siitä harjoitusviikosta ei niin kauheasti poikkea sinänsä niistä Excel-pohjaisista versioista, mutta kaikki nämä raporttityökalut on siellä helpottamassa sitä valmentajan urheilijan harjoittelun suunnittelua. En mene noihin sen tarkemmin, mutta eli nyt on tarkoitus tehdä katsaus siihen tietokantaan, mitä sieltä löytyi maastohiihtäjien osalta. Tällä hetkellä lumilokkerissa on noin 1000 rekisteröitynyttä hiihtäjää, joista 600 löytyy viime kaudelta harjoitustietoa, ja tähän poimin 13-35-vuotiaiden hiihtäjien vuositasoharjoittelutiedot sekä sitten 19-20-vuotiaiden harjoitusvuotta vähän tarkemmin. Ja edellytyksenä, että nämä hiihtäjät niin oli käyttöehdoissa antanut suostumuksen tietoja anonyymiin tutkimuskäyttöön sekä sitten täyttänyt harjoituspäiväkirjaa säännöllisesti päivittäin, että se data sitten on totuudenmukaista. Ja tuossa on aineisto, joka siihen päätyi, eli noin 230 hiihtäjää, jotka oli päivittäin täyttänyt, josta on varmuus sanoa, että siellä ei ole puutteita niissä tiedoissa.
ikähaarukka 13, ei ehkä ihan 3-5, mutta aika laaja skaala. Ja suurimmillaan varmasti käyttäjiä täällä 18-20-vuotiaiden sarjoissa, jos katsotaan noita lukumääriä, niin se ei kaukaa heitä siitä, kuinka paljon Suomen mestaruuskisoissa on osallistujia. Eli niiden eritoten näiden ikäluokkien tämä kattavuus on erittäin hyvä. Ja täyttövuorokaudet on näillä valituilla aika korkea, eli se on päivittäin ollut käytössä. Ja sitten tuolta löytyy lepo- ja sairaspäivät. Itse asiassa ei niin kauheasti eroa näillä eri ikäisillä, eli tuolla 30 tai 40 paikkeilla lepopäivien osuus, eli vajaa 1 per viikko, ja sitten sairaspäiviä on raportoitu olevan noin 10 kummankin puoli. Mutta sitten siihen harjoitteluun, niin siinä kokonaisharjoittelumäärä eri ikäisillä, naiset punainen pylväs, miehet sininen, ja lähtien tuolta 16-sarjasta pikkusen vajaa 500 tunnista, tämä on keskiarvoja tälle aineistolle, ja päätyen tänne aikuisten sarjassa noin 600 tunnin paikkeille. Eli tasaisesti näyttää kasvavan se harjoittelumäärä, kun katsotaan noita eri ikäluokkia. Ja miehillä jonkun verran enemmän harjoittelua, etenkin täällä vähän vanhempana. Ja jos nyt katsotaan sitten tarkemmin, mitä se harjoittelu on ollut, niin iän myötä näkyy selkeä trendi siinä, että lajinomainen harjoittelu lisääntyy lähtien täältä noin 50% paikkeilta tuonne 63%, ja lajinomainen harjoittelu tässä tarkoittaa hiihdon, rullahiihdon, sauvakävelyn tai sauvarinteen määrää. Ja jos sitten katsotaan juoksun suhteellista osuutta harjoittelusta, niin se on aika lailla vakio. Noin viidennes on ollut juoksua eri ikäluokilla. Sitten siellä on muuta harjoittelua, pyöräily, voimaharjoittelu ja sitten kaikki muu on siellä yhdessä. Ja siinä on kanssa selkeä trendi siinä, että nuoremmilla sitä muuta harjoittelua on selvästi enemmän kuin sitten vanhemmilla. Ja se on tietenkin selittyy myöskin sillä, että vanhempana sitä lainomasta harjoittelua on selvästi enemmän. No, sitten jos katsotaan harjoituslaatua tai mitä ne harjoitusmuodot on sitten pitänyt sisällään, niin 13-14-vuotiailla 83% peruskestävyysharjoittelua, siellä on vajaa tai reilu 12%, jos laskee vauhtikestävyys, maksimikestävyysharjoittelu yhteen. Ainoastaan 2% voimaharjoittelua, nopeutta 4%. Siitä kun katsotaan vähän vanhempia ikäluokkia, niin peruskestävyysharjoittelun määrä, pikkusen enemmän suhteellinen määrä, sitten tehoharjoittelun määrä, siellä pikkusen vajaa 10%, voimaharjoittelua 3-5 ja sitten siellä nopeus 1-2%. Ja taas kun mennään vanhempiin, niin voi huomata, että peruskestävyyden osuus on siellä noin 85 paikkeilla, ei suurta eroa eri ikäluokissa. Vauhtikestävyyttä tuolla on 5%, tuolla on pikkusen enemmän 7%, maksimikestävyyttä 2% kaikissa näissä vanhemmissa ikäryhmissä, voimaharjoittelua 5-7%, se on pikkusen kasvanut, jos vertaa näitä nuorempia ikäluokkia, ja sitten tuo nopeutta on puolestaan sitten jonkun verran vähemmän. Eli onko se näin, että nopeus, mitä nuorempana tehdään nopeusharjoitteena, niin vanhempana se onkin sitten voimaharjoittelu. No, sitten jos katsoo tätä 20 ikäluokkaa vähän tarkemmin, niin on tässä jaettu harjoitusvuosi 4 eri jaksoon, peruskuntokausi 1 alkaen toukokuusta päätyen elokuuhun.
Siinä harjoittelumäärä on ollut keskimäärin noin reilu 12 tuntia viikko. Tuohon jaksoon on osunut keskimäärin 11 lepopäivää, eli pikkusen vajaa se yksi per viikko. Lainomasta harjoittelu 45%. Hiihtoa luonnollisesti kesäaikaan on suhteellisen vähän, rullahiihtoa selvästi enemmän ja juoksua siellä noin 30%. Ja sitten elokuusta, meneekö tuo nyt marraskuulle saakka, niin siellä on määrällisesti suurin piirtein saman verran harjoittelua, mutta selvästi enemmän lajiharjoittelua, vajaa 60%. Eli hiihto on siinä vaiheessa jo tullut selkeästi mukaan. Edelleen juoksua neljännes ja sitten myöskin muuta harjoittelua. Ja kilpailun valmistava kausi, eli tämä menee sitten viikolle yksi saakka vuodenvaihteeseen. Harjoittelumäärä hieman pienempi kuin edellisillä jaksoilla. Lainomaisen harjoittelun määrä kasvanut edelleen, eli vajaa 80%, josta valtaosa on hiihtoa. Tietenkin olosuhteet vähän sanelee, että onko se hiihtoa vai joutuuko siellä sitten tekemään myöskin sauvakevelyä enemmän tai sauvajuoksua, sauvarinnettä. Ja juoksun määrä hiukan vähenee, samoin voimaharjoittelun suhteellinen osuus. Ja sitten kilpailukausi, eli harjoittelumäärä laskee tuonne 9 tuntiin. Ja no tuosta ei kauheasti tapahdu enää muutosta, eli siellä 80% huitteella tuo lainomaisen harjoittelun osuus. Ja juoksua on edelleen vajaa 10% harjoittelusta. Ja myöskin voimaharjoittelu on samalla tasolla kuin tuossa kilpailuun valmistavalla kaudella. Sitten tehoja kaumaan sieltä, kun tarkastelee, niin voi todeta, että tuo peruskestävyyden suhteellinen osuus, se on aika lailla vakio 82, täällä on 85, 83, että ei ihan hirmuisesti ole eroja. Ja myöskin tehoissa ehkä merkittävin ero on se, että maksimikestävyyttä tulee jonkun verran enemmän, tietenkin jo ihan kilpailujen myötä kilpailukaudella ja sitten kilpailuun valmistavalla kaudella. Ja puolestaan sitten voimaharjoittelun määrä laskee. Ei siis mitään hirmu yllättäviä tietoja. No, yksilölliset vaihteluthan on hirveän isoja kaikilla ikäluokilla, eli aikuisilla noin 300-850 tuntiin taisi olla mitä tuolta löytyi, ja nuoremmilla noin 200-750 tuntiin, eli aika laaja skaala tietenkin on eri tasoisia, toiset panostaa enemmän, toiset vähemmän, niin se selittää myöskin sitä. Suurin muutos siinä, että iän myötä lainomaisen harjoittelun määrä kasvaa. Nuorilla harjoittelu on harjoituslajien suhteen monipuolisempaa, mikä varmasti on hyvä asia. Ja myös tuo kestävyysharjoittelun suhteellinen jakauma näihin eri tehoalueisiin, niin se on 16-vuotiaasta lähtien hyvin samankaltainen. Ja sukupuolten välisessä vertailussa näyttäisi, että pojat kautta miehet harjoittelee siis noin 70 tuntia vuodessa enemmän kuin tytöt tai naiset. Mistä tämä johtuu ja onko tämä hyvä vai huono asia, siihen en ota kantaa. Ja sitten harjoittelulajijakaumassa ei ole eroja, paitsi naisilla aikuisiässä on suhteellisesti enemmän voimaharjoittelua kuin miehillä. Ja tässä on nyt yhteenveto, mitä maajoukkueiden harjoittelusta tiedetään. Nämä on pääosin kerätty maastohiihdon valmentajakerhon kevätseminaariesityksissä, jossa valmentajat aina tuo esille ryhmän harjoittelua viimeisen parin vuoden ajalta. Niin tähän on poiminut noita samoja ikäluokkia, eli nuorten maajoukkue käytännössä 20-sarjalaisten
keskimääräinen harjoittelumäärä 650 tuntia. Siellä on vaihtelua 5,5–750. Tehoharjoittelumäärä noin 7% ja samoin voima. Sitten PMA-joukkue tai haasteenryhmä. Puhutaan pääosin 20-vuotiaista tai 22-vuotiaista, niin siellä on keskimäärin vähän reilu 700 tuntia. Ja sitten kun mennään AMA-joukkueeseen, niin aika lailla tuolla 800 tunnin kieppeissä se harjoittelumäärä on keskimäärin. Siellä on enimmillään noin 900 tuntia, sitten vähimmillään noin 700 tuntia. Et on sielläkin sitä eroavaisuutta, mutta määrät on suhteellisen korkeita. Tehoharjoittelun osuus noin 7% kaikilla näillä ryhmillä. Tuolla nyt on 8, mutta ei käytännössä ihan hirmusta eroa ole siinä. Ja tuolla voimaharjoittelun määrä AMA-joukkueen distanssimiehillä jostakin syystä vähän pienempi kuin muilla. Ja myöskin tuon voi todeta, että lajinomaisen harjoittelun määrä on suhteellisen suuri, eli noin 70%. Ja jos noita verrataan noin niin kuin kansainvälisesti, niin norjalaisista hiihtäjistä on AMA-joukkueen osalta raportoitu erittäin hyvin heidän harjoittelutietoja. Ja siinä on myöskin ollut mukana ruotsalaisia, eli olympiakultamitalistien harjoittelumääriä, kun on tarkasteltu, niin on todettu, että siellä noin 800–900 tuntia normaalimatkoja hiihtäjillä ja sprinttihiihtäjillä noin 750–850 tuntia. Eli nuo AMA-joukkueen määrät alkaa olla niillä suurin piirtein sillä tasolla, mitä pitääkin olla. Muutama vuosi sitten se ei vielä sitä ollut. Mutta harjoittelumäärät nuorten maajoukkueella, PMA-joukkueella on noin 100 tuntia ja AMA-joukkueella noin 150 tuntia suuremmat, kuin jos vertaa tätä laajempaa kansallisen tason aineistoa. Ja se selkeä ero on maajoukkueen hiihteen, että lajinomaisen harjoittelun määrä on selvästi suurempi, mikä varmasti osaltaan selittyy olosuhteilla. Eli AMA-joukkueen hiihtäjillä käytännössä lumiharjoittelukausi alkaa lähestulkoon aina lokakuussa jopa aikaisemmin. Ja muuten ei juuri ole eroa vauhti-, maksimikestävyysharjoittelun tai voimaharjoittelun suhteellisessa määrässä. No, mitä tämä lumilokker sitten tarjoaa hyötyjä urheilijalle, valmentajalle? Niin tietenkin se on ihan ehdoton edellytys, että urheilija täyttää harjoituspäiväkirjaa, että se ei saa olla liian työläs. Eli uskon, että nykypäivän nuorille on helpompaa tämmöiset digitaaliset systeemit, joita voi vaikka puhelimella täyttää, kuin se, että aletaan kirjoittaa paperilla tai kaivetaan se Excel auki. Niin se varmasti helpottuu myöskin tämän lumilokkerin myötä. Ja tiedot on tietenkin paljon nopeammin saatavissa valmentajalle, eli lähes reaaliaikaisesti, kun urheilija vaan täyttää ne tiedot. Ja samoin sieltä saa automaattisesti yhteenvedot, ei tarvitse laskeskella niitä erikseen. Ja myöskin valmentajan työ helpottuu, voi luoda harjoitusohjelmat useammalle urheilijalle samanaikaisesti ja myöskin ryhmille. Myöskin sisältää malliharjoitusohjelmia ja suunnitelmia nuorille hiihtäjille, eli Vuokattien Ruka urheiluakatemia coachien laatimia malliohjelmia tavallaan myöskin aloitteleville valmentajille antaa suuntaa sitä harjoittelusta. Kaiken kaikkiaan niin helpottaa ja nopeuttaa sitä harjoittelun seurantaa ja suunnittelua. Ja kyllä mä uskon siihen, että semmoinen systemaattisempi ote siihen harjoittelun seurantaa mahdollistaa myöskin laadukkaamman harjoittelun ja sitä kautta paremmat lopputulokset. Ja bongasin tuoreesta teoksesta Kantola Ruusko 85, onko hiihto sydämen asiaksi vai sykettä ladulle -kirjasta erinomaisen kaavion siitä,
miten tämä harjoittelun seuranta on osana sitä valmennusprosessia, niitä johtopäätöksiä, suunnittelua, miten se prosessi pyörii siellä, tai tulisi pyöriä, että se harjoittelun suunnittelu on systemaattista ja perustuu muuhunkin kuin siihen mutuun, siihen tuntemukseen. Toki se on siinä edelleen hyvin tärkeä tekijä. No, jos ajatellaan laajemmin sitten tämmöisen nettipohjaisen harjoittelun seurantatyökalun hyötyjä, niin esimerkiksi tämä Elocker, se on muokattu lajikohtaisesti noin 20 lajille. Eli siellä on käytännössä kaikki isommat lumilajit, johon se löytyy. Ja yleisurheilusta löytyy useampia lajeja, löytyy suunnistus, hiihtosuunnistus. Triathlon löytyy taitopuolen lajeista, ammuntaa, keilailua, curlingia. Aika moneen lajiin jo löytyy niin kuin lajikohtainen profiili. Sitä kautta saadaan laajempia tietokantoja harjoittelusta ja myöskin laajemmin saatavilla tietoa, että miten suomalaiset urheilijat oikeasti harjoittelee. Ja myöskin sparrausoppiminen muista lajeista, että on pyritty siihen, että näiden eri lajien nämä asetukset ja termistöt kohtaa, eli puhutaan samoista termeistä, niitä on myöskin helppo vertailla eri lajien kesken ja sitä kautta saada oppia muista lajeista ja sparrausta muista lajeista, että se monesti lisää sitä tietoutta, kun vähän avataan silmiä ja katsellaan myöskin, mitä muissa lajeissa tehdään. No, sitten lajin sisällä niin voidaan ihan uudelleen pohtia näitä harjoittelusuosituksia, linjauksia, mitä lajiliitokin esittää, kun oikeasti tiedetään, miten laajemmin harjoitellaan täällä Suomessa. Ja kaikkiaan tämän lajien valmennuksen kehittäminen, niin näen, että tuo paljon uutta siihen puoleen. No, tässä Hiihtoliiton suositus vuodelta 2009, tämmöinen yleissuositus, miten sitä hiihdon harjoittelua tässä noin määrällisesti tulisi eri ikäluokissa olla. Eli varsinaisen hiihtoharjoittelun sekä sitten muun oman liikunnan osalta ja sitten tuolla tuo yhteisliikkumisen määrä. Ja jos nyt otetaan vertailuun sitten tämä hiihtoharjoittelun suositeltu määrä ja sitten nyt mitä tästä aineistosta löytyy, tämä toteutunut määrä tällä kansallisella tasolla, jos niin puhutaan, ja sitten nämä maajoukkueiden tiedot, niin täällä kun katsotaan näitä suosituksia, niin 14 sarjalaisissa ollaan hyvin tuolla, 320 keskimäärin menee hyvin keskelle tuota suosittelumäärää, 16 sarjassa ollaan jopa tuolla yläkantissa, vähän vajaa 500 tuntia, 18 sarjassa ollaan vielä tuolla haarukassa, ollaan jo vähän lähempänä tuota alarajaa, 20-sissä tämän kansallisen tason osalta ollaan jo pikkusen alle, mutta maajoukkueen osalta ollaan vielä tuolla haarukassa. Ja sitten vanhemmissa niin kansallinen taso jää selvästi tämän suositellun alapuolelle, mikä tuossa on 750-900 tuntia. Ainoastaan A-maajoukkue pääsee siihen. Ja, no, suositukset versus toteutus, niin alle 18-vuotiaiden hiihtäjien hiihtoharjoittelu tai sen varsinaisen harjoittelun määrä on suositusten tasolla, mutta kysymys on sitten, että onko tämä muun liikunnan määrä suositusten tasolla. Että Kihulla on tullut tuore raportti yläkoululaisten liikkumisesta muun muassa ja etenkin näistä liikuntaluokkalaisista, ja siinähän todettiin, että vähintään 60 minuuttia, eli tämän WHO:n suosituksen mukaisesti liikkuu 56% näistä yläkoululaisista.
ja 42% ei saavuta urheileville nuorille suositeltua 20 tunnin viikoittaista liikuntamäärää. Eli niin kuin tämän pohjalta voi todeta, että se ehkä se varsinainen hiihtoharjoittelun määrä nuoremmilla täyttyy hyvinkin, mutta sitten tämä oman liikunnan määrä, niin se ei kyllä varmastikaan pääse siihen, että tämä yhteensä olisi se 700 tuntia. Et jos se 20 tuntia viikossa tulee suurin piirtein tuonne. Et kyllä se niin kuin vanhempien valmentajien, ohjaajien niin tulisikin kannustaa siihen ja ohjata sillä omalla esimerkillä siihen liikunnalliseen elämäntapaan, arkiliikunnan lisäämiseen ja myöskin muiden lajien harrastamiseen näiden nuorempien osalta, niin sitä kautta myöskin se kokonaisliikunnan määrä olisi sitten nuorilla riittävä. No, mikä tässä nyt on huomioitava, että harjoituspäivä kirjatietojen merkintätavoissa voi olla yksilöiden välillä aika isojakin eroja. Ja tässä nyt on yksi esimerkki, minkä haluan nostaa. Eli Suomessa hiihdossa aika laajasti esim. Tehoharjoitus merkitään siten, että merkataan pelkästään tuo tehollinen osuus. Eli jos on vaikka 5x5 minuuttia maksimikestävyyttä 3 minuutin palautuksella, siitä tulisi se 25 minsaa. MK-harjoittelua, niin esim. Norjassa teho-osion määrä merkataan palautuksineen, jos ne on palautukset on lyhyempiä kuin vedot. Eli tuossa tulisi 37 minuuttia. Esim. Tämän tyyppiset erot merkintätavoissa niin voi hyvinkin paljon saada aikaan tuolla eroja. Et se olisi tärkeää, että Suomessa olisi yhteiset linjaukset siitä merkintätavoista, niin sitten tätä isompaa tietokantaa olisi huomattavasti helpompi myöskin tuota arvioida. Eli, ja ennen kaikkea minusta tämä valmentajien valmennuksen asia, että kiinnitetään huomiota, opetetaan nuoremmat urheilijat jo siihen, miten harjoituspäiväkirjaa täytetään. Ja jokainen tavoitteellisesti harjoitteleva urheilijan pitäisi täyttää harjoituspäiväkirjaa. Et kyllä se minun näkökulmasta se on valmentajan tehtävä vaatia sitä, että sitä harjoituspäiväkirjaa täytetään. Se ei ole ainoastaan sen yksittäisen urheilijan valmentajan hyöty, vaan se on myöskin pitäisi nähdä se laajempi hyöty, mitä siitä mahdollisesti saa. No joo, tässä kun puhuttiin vuositason harjoittelutiedoista, niin kyllä se niin kuin tulevaisuudessa tämän esim. E-locker mahdollistaa yhä syvällisemmän harjoittelun analysoinnin, puhutaan sitten viikkotasolla, jaksotasolla tai harjoittelun rytmityksen suhteen. Et kyllä siinä ollaan niin kuin vielä hyvin pintapuolisesti katsottu, että mitä sieltä löytyy. Ja se, että varmasti tulevaisuudessa näitä rajapintoja tulee avautumaan esim. Sykemittarivalmistajien palveluihin, esim. E-lockerissa ja muissa, että ne harjoitustiedot tavallaan tulee suoraan sieltä sykemittarista, eli helpottaa sitä harjoitustietojen täsmällistä kirjausta sinne, kun ei niitä välttämättä erikseen tarvitse enää kirjata. Ja sitten jatkossa näkisin sen, että ei ainoastaan harjoittelutietoja, eli sieltä harjoituspäiväkirjasta ei löydy pelkästään harjoitusmuotoja tai kestoa tai tehoa, vaan että sieltä löytyisi myöskin tietoa siitä kuormittumisesta, urheilijan palautumistilasta ja ylipäätään sitä kehittymisestä, mihin se harjoittelu on johtanut. Eli käytännössä tarvitsisi pikkusen lisää tulkintaa vielä, se on nykytiedon valossa mahdollista saada ohjeistuksia, tavallaan tämmöisiä markkereita, jos on vaikkapa ylikuormittumisen riskiä esim. Liikennevalopalautteen avulla. Et tuossa pari esimerkkiä, mitä jo nykyisellään tiedetään, että ihan perusharjoittelutiedoista voidaan saada
indikaattoreita vaikkapa vammariskiin. Siinä on tämä CABETin akuutin ja kroonisen harjoittelukuormituksen suhteesta päätelty, että mikäli sitä harjoittelukuormitusta lisää suhteessa aikaisempaan merkittävästi, niin se lisää vammautumista ja loukkaantumisriskiä. Ja sitten siellä on löydetty tämmöinen tavallaan vihreä alue, joka on vammojen ennaltaehkäisylle tämmöinen hyvä harjoittelualue, miten sitä kuormitusta siellä lisää. Tai sitten meidän tutkimuksissa hyvin yksinkertaisesti juoksuharjoittelussa esimerkiksi sykkeen juoksunopeuden suhteen avulla on pystytty tavallaan monitoroimaan sitä kestävyyssuorituskyvyssä tapahtuvia muutoksia, kun sen suhteuttaa maksimisykkeen muutoksiin. Mutta semmoisia juttuja, mitä ihan perusharjoittelutiedoista on jo saatavissa irti, mitä ei vielä niin kauhean monesti kuitenkaan tapaa. Ja viimeisenä slaidina niin tuon tän esille, että kun tekoälyä on nostettu esille, että sillä on aivan huikeita mahdollisuuksia, ehkä enemmän terveydenhuollossa pystytään jo tiettyjä syöpätyyppejä havaitsemaan tekoälyn avulla ja ollaan hehkutettu sitä, miten se on mahdollista myöskin liikuntaurheilualalla hyödyntää, mutta nykyisillä systeemeillä sitä ei pysty hyödyntämään. Jos meillä on 1 000 000 irrallista harjoituspäiväkirjasysteemiä täällä Suomessa, Suomi on niin pieni maa, että me ei saada yhtään isoa tietokantaa aikaa, että siellä oikeasti pystyisi tekoälyä hyödyntämään. Et kyllä se vaatisi, että meillä olisi jonkunnäköinen keskustietokanta tai yhtenäiset systeemit. Toimijoita toki on niin paljon, että en tiedä onko se mahdollista, että on muutama harjoituspäiväkirjapalvelu, mitä kaikki urheilijat käyttäisi. Ehkä se on realistisempaa, että meillä olisi joku keskustietokanta, mihin kaikki nämä palvelut, sykemittarit, muut teknologiset ratkaisut olisi yhdistettävissä. Ja sitä kautta sitä tekoälyäkin voisi tälläkin saralla hyödyntää. Ja sieltä saada yhteenvetoa ja semmoista tietoa, että sillä olisi sitten myöskin vaikuttavuutta siihen harjoitteluun. Että en mä näe, että muuten se on tuskin on mahdollista. Jes, minä kiitän. En käyttänyt ihan koko aikaa, niin pääsemme lopettamaan aiemmin.